In the dead of the night I close my eyes but my mind won't let me rest. Cause I'm haunted by the shadows that you instill in my head. Am I dead or alive? Cause it don't feel right with a hole inside this chest. Since you left, I'm a mess, I'm undead. Hypekoniin ja Hello Markettiin valmistautuminen on täällä täydessä käynnissä ja olen juuri saanut uuden ylpeyden aiheeni valmiiksi. Eli Ilves-brändiä kautta merkkiä kunnioittamaan tehdyn Itäpäkin. Kyllä, siellä on kokonainen kirja, he sitovat niitä itse. Täällä on toki, kuten näette, muidenkin merkkien tuotteita, ei pelkkää Ilvestä, koska en saanut tänne nyt hameita tungetuksi. Minulla on 3 hametta ja olisin halunnut tuonne, mutta sitten niihin olisi tullut reikiä. Mutta tässä on kaikki nämä tämänkertaiset herkut tässä minun bagissa ja hauskimpana yksityiskohtana on tämä teepallo. Olen aina varustautunut kaikkeen, eikö niin? Hyvää Hypekonia ja hyvää Hello Markettia vaan kaikille. I'm ready, yay! Koniaamu alkaa kauppakeskuksen lattialta. Olemme hakeneet momochit ja seuraavaksi maistuu meille rullajäätelö. Aion sen verran olla mainonnan uhri, että kun kaikki tästä rullajäätelöstä selittää, niin se tarvitsee maistaa. Jee! Niin, romanttisesti, go! Tämä on lakkarullajäätelö. Maistuu ollenkaan. Ei huono. Jatkoon. Jatkoon. Haha, Koniin tapahtuminen on saapunut. Täällä minä varjoni alla jonkinlaisessa asussa. Ei ole mikään hyvä asu tänään, kuten havaitsette. Mutta täällä on Koni täydessä käynnissä. Kello on jo 3 päivällä, eli siis olen tavallista myöhemmässä omastakin aikataulustani. Mutta täällä minä nyt olen ja se on pääasia. Ei se pääsykään niin lujaa. Täällä on puffausta ja kaikkea hienoa. Jatketaan kohti Konia nyt. Olemme saapuneet myyntisaliin. Myyntisalissa on hikiset ja kuumat tunnelmat. Onneksi Hypekonissa täällä on tilaakin. Ei ole niin tuskaista ja hankalaa sitten. Minä olen tänään lyhyt, mikä on ongelma, mutta olen tuolta spotannut. En ole istuttanut heitä ruukkuun. Cloudberry Ladyn ja Lumrian ja sitten suosikkini Ilveksen, tai siis nämä kaikki ovat minun suosikkeja. Ilves on huomenna kunniavieraana, menemme sinne päin. Ei ihme, että tämä on vähän täynnä. Aivan paras pöytä, menen tuonne nyt heti, kun vaan pääsen jo ottamaan sinne niin, tuonne noin. Ilves on löytynyt, Atte on saapunut. Hän on söpöytynyt ja hän kääntyy. Meidän teemana on meren muovijäte tänään, huomaako sen? Tässä on tämä meren muovijäte on teema. Ja Ilves on tuolla ja taas siinä ei ole tilaa pöydässä, mutta siellä he ovat parhaita, menkää katsomaan. No niin. Ja sitten kun te mietitte, mihin te tuutte, niin tähän. Tässä on nyt tämmönen lappu. Tätä ei viime vuonna ollut. Tänä vuonna on. Kuinka hienoa. Ovi on tossa. Ovesta menee porukkaa. Ovi. Näettekö ovi? Lappu. Ja ympäristö. Ympäristön tulee näyttää tältä. No ehkä musisoi tai sitten ei. Tänne siis kaikki. Hei Hello Market. Tervetuloa Hypekoniin ja Freaky Angelin kaoottiseen järjestelmään, joka on todellakin kaoottinen. Tässä on tämä minun. Täällä muun muassa aitoa Porosuomi-mekkoa myynnissä. Niin, jatketaan. Aito kaoottinen pöytä, niin siellä on J-muotilehteä. Sitten siellä on peruukkeja, siellä on tiara ja irtokaulukset.
Siellä on mun 2000-2024 koottivaatekaappia, gieruvaatekaapia, Pikachu-vaatekaappia. Pikachu-häntä näkyy tuolta. Kenkiä. Mulla on taas kaoottisin pöytä. Kaikilla muilla on sievää ja siistiä paitsi mulla, mutta näinhän me aina mennään. Toin myös peilin. Oh yes. Täällä se tapahtuu. Ai mikä? No Hello Market. Nyt vähän äkkiä tänne näin. Mullakin on täällä pöytä. Tulkaa, tuolla on opasteet. Tse. Aloitan videon ihanissa ylävaloissa. Tämä on tärkeää. Tänään vibe on Forest Witch, kuten huomaatte. Joo, mä kattelin, että se on sieltä ihan miten sattuu. Hän on somempi. Kerro, mitä me tehdään täällä tänään. Me myydään. Hello Marketissa. Sulla on pöytä, josta sä et saa kuulemma myydä mitään. Koska ne ei ole mun juttuja. Me Tässä jaetaan näette. täällä Pimkälin kanssa pöydän ja sitten täällä on minun juttujani tällä puolella. Ja sitten on ihana rekki. Täynnä ihania asioita. Kyllä. Ja tästä on tälleen, miltä tämän pitäisi näyttää, kun tää on tämmönen Lolita-kirppis. Sitten tuolla toi synkän näköinen nuorukainen myy itsensä näköistä tavaraa. Tää on tällainen ei-Lolita-kirppis. Että on tämmönen jokaiselle jotakin, ja kun meille tullaan sanoa, että anteeksi, voitteko korjata romunne, ne ei sovi meidän imagoon. Ja mä ymmärrän niitä, ne ei ole väärässä. Tyylikästä, sir. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Väki on päästetty sisään. Heitä tulee oikein mukavasti jo heti alusta. Minulla ei ole tänään korkoja. Minulla on My Little Pony fuklit jalassa ja se tekee minusta lyhyen, mutta aion täällä nyt teille ottaa, että mikä meininki, hyvä meininkihän täällä on. Erinomainen meininki. Ja en tiedä pääsenkö enää kuvaamaan teille kovin läheltä, että mitä täällä oli myynnissä, mutta pääsen kuvaamaan, että mitä kaikkea täältä löytyy. Täällä on meidän upea hattupöytämme. Eikö ne on kaikki itse tehty? Ne on kaikki. Kerropa vähän tästä. Onko sulla merkki ihan? Ei, kun mä itse olen tehnyt noin 20 vuotta itselläni vaatteita. Kyllä. Tässä on sitten pieni otanta mun vaatekaapista, mitä pitäisi saada. Ihastuttava. Ja sulla on niin kaunis hattu nytkin. Mä oletan, että se on itse tehty. Kaikki on itse. Aivan ihanaa. Otetaanpa siitä tällainen, että yleisö näkee. Teen siis tässä YouTube-videota, joka tulee tapahtuman jälkeen, että näytetään, että millainen tämä oli ja mitä oli myynnissä, jotta saadaan seuraavana vuonna enemmän porukkaa paikalle, kun he tietävät, mitä odottaa. Kiitän, jatkan. Kysyn suoraan sinulta, onko löytynyt mitään ihanaa? Näytäpä sieltä joku yksi tuote. Mä oon niin laukku. Ihana laukku. Ja mä oon niin huono ostamaan laukkuja. Mutta se on just sun näköinen, upeaa, ja se sointuu tähän toiseen laukkuun. Kiitän suuresti. Jatkan katsomaan, miten Atte pärjäilee tuolla. Atenkin pöydällä on jo, kuten näette, paikka alkaa jonoutua ja minä olen lyhyt ja pieni. Meidän myyjä tuolla noin, Vaude. Kohta alkaa muotinäytös. 12.30 alkaa muotinäytös. Kello näkyy tuolla taustalla, en tiedä näkyykö teille asti, mutta näin tapahtuu. Meidän naapuripöytä. Ja sitten katsotaan, etten kävele kenenkään päälle, kun en katso mihin kävelen. Ja täältä shoppa tapahtuu. Ja tänne jatkuu sitten, yleisö ei ole aivan vielä kerennyt tänne asti. Voi kuinka ihania paitoja siinä on ja laukkuja, kaikkea aivan mahtavaa. Jossain kohtaa haluan katsoa itsekin, mitä täällä myydään. Hello! Näin, ja nyt olette nähneet tämän alueen. Jatketaan alakertaan, mennään tästä ohitse ja käännytään katsomaan, mitä alakerta tekee. Yläkerta tekee täyttä. Alakerrassa tulee lisää porukkaa koko ajan. Eli näihin kuviin, näihin tunnelmiin, näihin muotinäytöksiin aivan kohta.
tässä erityisesittelyssä on Vampire's Wardrobe, joka tekee kaiken itse, eikö näin ole? Kyllä. Haluatko kertoa vähän sun tuotteista ja sitten mä kuvaan niitä samalla? Joo. Tosiaan niin kuin sanottu, mä teen kaiken itse käsityönä ja hyödynnän enemmän ja vähemmän kaikissa tuotteissa kierrätysmateriaaleja. Ja mitäs muuta tässä sanois? Se on hieno nuori yrittäjä, suomalainen yritys. Eikö sulla on ihan yritys, eikö olekin? On. 4H-yritys. Oikein. Päästetään asiakkaat, joita nyt on tänne saapunut tämän pöydän kimppuun myös. Kiitos. Tässä myös tällainen aivan ihana pöytä, jossa siis todella on vähän esteettisemmin kaikki laitettu kuin mitä minun esimerkissäni. Toiset osaa, minä en. Mä luotan näihin muihin. Ja täällä siis Atelier Pierrot, kiitos kuulkaa, ja kaikkea tällaisia ihania printtejä ja joka tyyliä. Et hei Jens, kun täällä on sun pöytä, alaappa tulla sieltä Lapista. Mä tiedän, että sä jäit sinne. Sitten osalla on pöytäliinat. Osalla on pöytäliinat, mulla ei ole sitäkään. Mut mäpä täällä onkin nyt muissa hommis. Ja sitten tää Cloudberry Lady ja Lumria, jotka näitte myös eilen. Eli herkullisessa vastavalossa nyt kuitenkin näette heidät ja heidän korsettinsa. Korsetit kuulemma lensivät eilen, eli siis asiakkaita riitti tuolla Hypeconin puolella. Toivottavasti myös täällä Hello Marketissa, joka siis on Lolita- ja katumuotispesifi tapahtuma. Ohjelmapitoinen. Oh yeah. Lumria itse. Oh yeah. Ja täällä on vähän samaa estetiikkaa kuin mulla. Mäkin oon tällainen vähän kalloinen tänään. Mä en ole tänään tyylikäs. Tyylikkyyden hoitavat. Tässä itse tyylikkyys. Oh yeah. Hellokon yhteisöpöytä tässä alkaa. Tulkaa ostamaan vähän merchia ja tukemaan Hellokonia, jota odotetaan ensi vuodelle saapuvaksi toivottavasti. Tänä vuonnahan meillä ei ollut. Ja myynnissä täällä on sitten yhteisön jäsenten omaa kamaa, kuten esimerkiksi tämä ehdoton herkku. Moi tiefanit kuulolle, kuin olis jo. Jatkamme tästä vain 35 € baby. Hinnat on kuulkaa nyt sellaiset, että mäkin haluan ruveta ostelemaan, mun pitäisi olla tuolla myymässä. Mä jätin Aten myymään ja tulin itse tekemään löytöjä, ei vaiskaan kuvaamaan teille, että mitä täältä on mahdollista löytää sitten himoitseville. Tämä on nyt väärinpäin. Katsotaanpas tuolta puolelta. Tällä hintaa 60 €, eli ei yhtään mitään. Joten nyt sitten vaan tänne, jos oot Hypeconissa, niin älä oo. Oi hitsi, mähän tarviin tän ite. No niin, täällä pääsin vähän hyllyynkin kiinni. Tein tuossa paitaostoksen äsken ja tätä mun tekee kans ihan kamalasti mieli. Mallia Fluffy Kawaii Show, hän on inspiroinut minua. Kävi luonani Suomessa ja sanoi, että nuo paidat ovat parhaita ja kauneimpia. Ainakin oletan, että kyse oli tuosta paidasta. Ja kuten näette, niin näitä vähän lolitaisempia rekkejä on täällä ihan oikeasti. Minä olin vain se, jolla ei ole sellainen. Eli tällaista täältä löydätte. Kaiken sorttista printtiä on. Katsotaanpas vähän kissoja tarkemmin. Täällä on vähän huono valo nyt, toivottavasti näette jotain. Ihania kissoja. Katso, se tuijottaa. Onko tämä Scottish Fold? En ole hyvä kissaroduissa, olen allergien kissoille, mutta nämä ovat söpöjä. Sitten meillä olisi pupuja, ihania bubuja. Sitten olisi Sparkle Sunshine. Ihana Sparkle Sunshine. Ja sitten meillä on tällainen. Siellä on pöllöjä. Pöllöjä löytyy. Kuka on pöllöfani? Täällä on teille. Ja sitten on luonnonvalkoista, puhtaanvalkoista solidia. Ja tämä on kertakaikkisesti vain niin ihana, että voisin asua tässä vuoden vaikka. Kävis mulle, ei haittaisi yhtään. Nyt saat ottaa. Okei. Vegaanista pullaa tarjolla tässä pöydässä. Ihanaa, parasta, kaunista, kiitos. Miten voin olla ostamatta vain muun muassa kaiken? Katsokaa tätä, olisiko Atelle kaulaa nyt heti paikalla tai minulle päähän, koska sehän olisi niinku paras ja kaunein. Tykkään. Tässä on tää Refined. Mä kuvaan nämä tyylikkäimmät ihmiset vaan pelkästään tänään. Tyylikkyyttä kehiin nyt. Kyllä, ihan kaunista, parasta. Hyvä, Vogit! I'm leaving the past behind. Future on my mind. I'm leaving the past behind. Can't stop me now.
could be the monster. I love you since this morning, no, just for the static. I wanna touch your body so fucking electric. I know you're scared of me, you say that I'm eccentric. I'm crying all my tears and that's fucking pathetic. I wanna make you hungry, then I wanna feed ya. I wanna make your face like you're my Mona Lisa. I wanna be a champion, I wanna be a loser. I'm leaving here now 'cause I just wanna be a girl. I wanna be a sister, I wanna be a teacher. I wanna be a singer, I wanna be a preacher. I wanna make you love me, then I wanna leave ya. 'Cause baby, you're a deathbed and you are the right heart. Because I'm the devil, it's a new redemption and I know God is a new redemption and I is a new redemption. I must God is a new redemption and I bad God is a new redemption and I don't God is a new redemption and I free God is a new redemption and I must God is a new redemption. I wanna be a slave, I wanna be a master. I wanna make your heartbeat run like roller coaster. I wanna be good, but I wanna be a gangster. 'Cause you can be the beauty and I could be the monster. I wanna make you cry, I wanna make you nervous. I wanna set you free, 'cause I'm the fucking jealous. I wanna do the streets like you're my telecaster. If you want to use me, I could be your puppet. 'Cause I'm the devil, is a new redemption and I know God is a new redemption and I healer is a new redemption and I is a new redemption.
be the monster. I love you since this morning, no, just for aesthetic. I wanna touch your body so fucking electric. I know you're scared of me, you say that I'm eccentric. I'm crying on my tears and that's fucking pathetic. I wanna get your face like you're my Mona Lisa. I wanna be a champion, I wanna be a loser. I'll even be around cause I just wanna be there. I wanna be a sex star, I wanna be a teacher. I wanna be a singer, I wanna be a preacher. I wanna make you love me, then I wanna leave you. Cause baby I'm your daddy and you're my life. Because I'm the devil who's searching for redemption. And I know God is searching for redemption. And I'm searching for redemption. Motherfucking monster is searching for redemption. And bad God is searching for redemption. And young girl is searching for redemption. Searching for redemption. Motherfucking monster is searching for redemption. I wanna be a slave, I wanna be a master. I wanna make your heartbeat run like roller coaster. I wanna be a good boy, I wanna be a gangster. Cause you can be the beauty and I could be the monster. I want you free, but I'm too fucking jacked. I wanna pull the strings like you're my talent master. And if you want to use me, I can be your puppet. Cause I'm the devil, who's searching for redemption. Motherfucking monster, who's searching for redemption.
kuvaa Lolita-muotinäytöksestä, eli teemana Punk Lolita ja kaikki eri anarkian ilmentymät. Hello Market jatkuu vielä puolisen tuntia, eli aikaa on vielä shoppailla. Kiitos kaikille, että olette olleet mukana tässä päivässä. On ollut tosi mahtavaa. Saanko vielä kerran isot aplodit kaikille meidän upeille malleille. Kiitos. Olen melkein 2 sekuntia myyntipöydän takana. Ostajien virta on ollut tauoton, heitä on paljon, mikä on hyvä ja hieno asia siis. Täällä näin. Ja sitten minulla on myyjäkaveri, Seppä myyjäkaveri. Ja tästä tavaraa on jo liikkunut hyvä määrä. Katsotaan meneekö vielä lisää. Luento on käynnissä, niin näen sen siis myöhemmin taltioituna, en aio menettää sitä, niin olen täällä katsomassa sitten taas teille asioita. Tässä on Jenskuin jenskumekko, mitä Jensku on koskaan nähnyt. Ole hyvä ja tule tänne, kun kerta käsketään jo toista kertaa. Itsehän himoitsen vain tätä, mutta luulen, että se ei mahu mulle päälle. Se on kaunein suklaaruskea paita, joka mun täytyy esittää tuolle Liinalle. Ja kyllä minä siis täällä persona shoppaan kaikille kaikkea. Tässä olisi nyt 75 € tää, mutta se ei varmaan mahdu mulle päälle todennäköisesti. Mutta ihan voisin käyttää tätäkin. Tuon otan muistiin. Ja sitten, koska... jotain tilaustöitä, mutta mulla on tosiaan 2 kouluikäistä kokasta, niin se on vähän nyt, että tulee aina niin. Ymmärrän. Olen löytänyt yhden Lolita-merkin lisää Kristiina Lukin Instagramissa. Häneltä ostin juuri tuossa ensimmäiset hänen tekemänsä jutut, niitä tulette myöhemmin näkemään. Näissä on taskut, kuten huomaatte. Nämä on sellaisia ihania joka paikan mekkoja, jotka tuntuu mukavalta ja näyttää itsessään hienolta. Eli ei tarvitse niin kuin asusteilla enää kikkailla. Nämä on sellaisia, voit heittää sen päälle ja sitten lähteä päivääsi. Olen aivan näiden fani ja minusta tuntuu, että äitinikin olisi. Katsokaa nyt. Aivan minun tyyli ja ihanaa, että tavattiin. Ja täällä on ruutukuosia ja hämähäkin seittiä. Näytätkö sieltä vielä sitä täällä? Nyt ruutu on ollut juttu ja noin ihanat värit, kuosit ja mallit löytyvät täältä. Ja tässä minä jään shoppailemaan. Kiitän! Teen siis tällaisia, mulla on nyt tällaisia, niin mulla on paras mekko oli 7 metriä meni kangasta. Tässä on 5 metriä, tää on ihana. Olen jo kerännyt täältä siis koko kädellisen, tässä ihailemme. Upea. Näissä ei ole kuin tää yksi. Tässä on itse virkattu pitsi, joka sellaisesta niin kuin syttyy, niin tämäkin on mahdollista näissä löytää itse virkattua pitsiä. Minä olen Hello ry:n puheenjohtaja Tuulia ja haluan ihan ensin kiittää Hypekonia siitä, että he mahdollistavat tämän tapahtuman täällä osana Hypekonia. On hauskaa, että tänne on tullut niin paljon väkeä mukaan Lolita harrastukseen ja uskon, että moni on myös tätä kautta löytänyt Lolitan ja saa täältä ostettua ensimmäisiä Lolita-asujaan. Niin on mukava, että voidaan olla tämmöinen helposti lähestyttävä Hypekonin avustuksella. Haluan tietysti toivottaa kaikki teidät myös tervetulleeksi seuraavaan Hellokoniin, josta infoa sitten tulee myöhemmin Hellokonin sosiaaliseen mediaan. Ja pikemmittä puheitta aloitellaan tästä sitten ensimmäistä ohjelmaa. Ensimmäisenä meillä on siis vuorossa From Ill With Love muotinäytös, suomalainen Lolita-vaatemerkki Ilves, jossa meillä on 2 suunnittelijaa, jotka unohdin sanoa, että tulkaapa tänne. Ja Ilveshän juhlistaa tänä vuonna siis 10 vuottaan, kun ensimmäiset printit ovat Lolita-vaatteisiin päätyneet, joten isot aplodit sille. Ja tässä on retrospektiivinen näytös, jossa ihastellaan Ilveksen luovuksia 10 vuoden ajalta.
Videltä Tuuli kertoo meille lisää, kuinka he luovat nämä printtinsä. Mutta alkakoon näytös. actually going to dance to this. No. Drop it. Let's go! Let's go! Let's go! I'm the baddest bitch in this club. Who's the baddest bitch in this club? I'm the baddest bitch in this club. Who's the baddest bitch in this club? I'm the baddest bitch in this club. I wanna rock right now. I don't wanna go. I want to get down. Drop it low and kind of get dumb. I'm the baddest.
Call me Danny Phantom. Hands up, hands up, hands up, hands up. Okay, let's